Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Ilves Rocks tänään 2-1 Ilves voitto. Tuomainen Hakio ei voi olla tyytyväinen tietenkään. Ei voi olla. Tässä oli kaksi levännyttä joukkoa. Tämä intensiivinen peli oli. Mutta täytyy ihan niinku suoraan sanoa, että niinku aivan ihailtavaa on Ilveksen peli tällä hetkellä. Että me ollaan tehty oikeasti kaikkemme, jotta me päästä eliminoimaan sitä, mutta ei vaan pysty. Ei vaan pysty. 4 kertaa ollaan tällä kaudella vedetty ja no tulokset on, taitaa olla kyllä ihan tasan maalienkin perusteella, mutta silti niin kuin tänään mä olisin odottanut, että me pikkusen kokeneempana joukkueena, pikkusen enemmän pelejä pelanneita kavereita. Ehkä, en tiedä onko se edes totta, mutta tämmöinen tunne mulla oli, että me pystytään niin kuin vastaamaan Ilveksen peliin, mutta ei. Keskikenttä hävintää. Ja niin viime kerralla oli Ilveksellä suomalaisia keskenttäpelaajia, jotka niin kuin teki työn voitteita. Ja nyt siinä oli Ajarna ja Tendeng oli mukana. Ja silti keskenttä hävintää. Mutta se mikä niin kuin Ilveksen pelissä on niin kuin hyvä ja minkälaista niin kuin Suomi-futiksessa pitäisi niin kuin tapahtua selkeästi enemmän. Että tunnistetaan se tilanne, kun pystytään lähteä eteenpäin, niin saatanaan, no Soisalahan lähtee, sehän tietää koko kansakunta, mutta sieltä lähtee Aho ja sieltä lähtee Juuti ja Jelmi tekee kovaa työtä. Ja meillä puuttuu tämä juttu. Meillä vaan niin kuin jalka, pelataan vielä mulle jalkaa. Ja sitten kun Ilvestä vastaan, tietenkin pitää pelata eri tavalla kuin monia muita joukkoita vastaan, mutta Ilvestä vastaan niin kuin on olennaista, että siinä keskikentällä pystytään voittamaan palloja. Toisella jaksolla mä panin se Lahdenmäkeen, joka ei ole minuuttiakaan pelannut keskikentällä. Ihan sen takia, että se voittaa näitä. Ja sitten sehän oli hyvä vaihto ja siinä puoliajalla me tultiinkin niin kuin eri vielä niin kuin vähän paremmalla ilmeellä. Ei me oltu huonoja eka jaksolla, mutta me oltiin selvästi huonompia kuin Ilves. Me pystyttiin kääntämään, me 20 minuuttia oltiin hallittavampi joukkue siinä, mutta sitten aivan käsittämätön maali. Tänään meidän kambialaiskaverit niin kyllä ratkaisi tämän pelin valitettavasti, että nyt heidän kanssa täytyy kyllä jutella siitä, että mitä on disipliini ja jalkapallojoukkueessa, että miten toimitaan tiukoissa pelissä. Nyt pelataan mitaleista. Ja silloin ei tommosia virheitä, kuten Mammutilla tuli siinä vartiointivirhe. Merkkaa miehen, mutta ei seuraa ja sitten tämä toinen maali oli oma tarinansa. Mutta kaikki niin kuin kunnia Ilvekselle, että Ilves teki oman tehtävässä hyvin ja me oltiin tänään niin kuin oppipojan asemassa. Kiitos. Jarkko Viis, onneksi olkoon. Tämä käy pisteet, kun syykin voitolla. Minkälaista kiitos? Kiitos. Totta kai voitto edelleen mahdollistaa se, että ollaan jopa siellä mitalikamppailussa mukana, joka on aivan loistavaa ja voidaan lyödä kaikki pelin loppukauden ajan. Mun mielestä lähdettiin hyvin terävästi peliin, vietiin sitä peliä meidän ehdolla ja saatiin rikottua Rocksin linjaa ja saatiin käännettyä ne väärään suuntaan ja pelattiin pallo oikealla alueella. Olisi voitu johtaa enemmänkin ekan jakson jälkeen. Toisen jakson alkoi huono, passivoiduttiin ihan turhaan ja ei löydetty enää pallollisia prässiä ja ehkä Soisalokin väsähti siinä, ollut maajoukkueen kanssa, sen takia tuli pois ja vähän muutamalla muullakin taas niin kuin pelituntuman kautta pienen tauon jälkeen vähän puskutti pojilla, mutta sitten vaihdettiin taas uudestaan vähän rohkeampaan pelisysteemiin ja otettiin sitä pallollista lähelle ja kutialaisesti sisukkaasti taisteltiin pelin loppuun ja kiitos pelaajille. Vaikea vastustaja ja hyvät pisteet. Kiitos. Sitten lähdetään lehdistöltä kysymysvuoroon. Otetaan vielä Haavulehti ensimmäinen. Onko sinun Haavulehti sulla, että Ilves taistelee mitaleista siinä, missä teki? No on se varmaan siis siihen näin, mikä oli niinku alkutilanne viime syksystä lähtien. Kaikenlaista on tapahtunut. Mutta kyllä siinä, mä niin kuin olen nähnyt tuossa Jarkko-hommassa vähän niin kuin omia juttuja tietyllä tavalla kanssa, että vähän on samantyyppisessä tilanteessa ollut, että pystyy niin kuin nuoria pelaajia kartoittamaan entisen ammattinsa kautta ja työnsä kautta. Ja meillähän oli kaikilla niin kuin selvä tehtävänsä, mitä tähän joukkueeseen on tullut. Ja hän on löytänyt niin kuin pelaajia, jotka on niin kuin toteuttaa pelisysteemiä. Tänään niin kuin Ilves oli kurjalaisempi. Ja sehän on lähtenyt sieltä talvesta. Kyllä mä maaliskuussa haistelin sitä. Siinä oli niin kuin rässäämisen piirteitä ja siinä oli näitä samoja juttuja. Että homma on mennyt mukavasti heillä eteenpäin. Kun on nähnyt kauden aikana tämä, niin ei tämä niin kuin yllätänyt mitään. En hämmästy, vaikka Ilves vie ihan päätyy vasta. Mutta kyllä mekin yritetään tietysti loppuasti. Tämä oli yksi Ilves-peli, mutta seuraava on joukko ihan erilainen. Sitten
Miten hyökkäyspelissä on mielestäni suuri ongelma tällä hetkellä? No, nythän ei ollut niinku semmoista liikettä, kuten äsken mainittiin, että Ilveksellä lähtee sitä liikettä. Tunnistetaan tilanne ja milloin pystytään lähteä selustaan, niin sitä liikettä ei tarpeeksi tule. Pirinehän oli sen takia siellä, mutta ei ihan, aika paljon tulee vastaan ja sitten vääriä ratkaisuja. Sitten keskushyökkäjä tänään epäonnistui, että hän menetti aivan älyttömästi palloja. Me ollaan tuttu pelaa semmoisella keskushyökkäjällä, joka pitää meidän mittapuussa, pitää paljon palloja ja antaa aikaa keskikentälle ja sitä kautta päästään siitä sitten hyökkäämään, mutta keskushyökkäjä ei tänään ei onnistunut kyllä tuossa Ilveksen käsittelyssä. Mitä sen seuraa tässä pari minuuttia palanneesta uudesta Galanista? No hän on taitava pelaaja, mutta ei niin kuin tämän pelin ratkaisutyyppi missään nimessä semmoinen on, mutta tämä on varmaan monta muuta vastustajaa vastaan, niin pystyy pelaamaan kyllä niin kuin hyvää jalkapalloa. Sitten Neilistöllä takarivissä. Siellä, anteeksi. Jarilla. Ei mulla ole mitään. Ja miksi Alamylmäki on alkanut tekemään maaleja? No, sitten on kyllä aika paljon juteltu hänen kanssaan ihan valmennustaustan kanssa, myöskin jo maajoukkueessa. Koittanut hänelle monta kertaa terottaa, että jos meinaa löydä läpi, niin yksi maali per liiga, niin sillä tulee 350 peliä Veikkausliigassa, mutta jos tekee lähemmäs 10, niin voi päästä muualle. Lauri on tehnyt paljon töitä ja siihen niin kuin viimeiselle kolmanneksi on tullut lentoutta siihen viimeiseen suorittamiseen. Ja ei ole enää semmoinen täysin joka laukaus, vaan uskaltaa myös sijoittaa. Ja mahtavaa. Nuoret pojat, Alamyllymäki, Soisolla 5 maalia, Siira 3 maalia, niitä kaivataan. Semmoinen vielä teillä, että on tosiaan 9 maalia, vaan mutta sitten tuonkaan tehnyt 10, niin aika näkymätön mun mielestä. Oletko yhtään samaa mieltä? No, Taylorhan on tehnyt oikeasti hirvittävän hyvän nousun kauden aikana. Ja pelasi 90 minuuttia 2-1, kun vielä puoli vuotta sitten ei mennyt mahtavasti. Se on kuitenkin, se varmaan painaa jonkun verran, vaikka hän oli sitä mieltä, että ei painanut. Ja sitten tämmöinen peli, kun pelataan oikein intensiivinen keskikenttä, niin Taylor kyllä liian herkästi vetää niin kuin jäseniä pois välistä. Et se on se juttu, mitä me ollaan kyllä hänen kanssa käyty tosi paljon läpi. Ja tänään se niin kuin kulminoituu kyllä aika isoksi asiaksi. Leistillä kysyttävää. Kiitos. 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 Kiitos.